No niin, moi. Mä oon tehnyt Roopelle, Ropsulle tällaisen ansan tänne. Kun mä laitoin siihen tollasen kyltin kuin ilmaisia sokeriruokaa, kun mä pidän niistä. Ropsu, tuu pelaamaan! Kaikki! Okei. Mä tein sulle tämmösen pikku ylläripyllärin. Ilmaisia sokeriruokoja. Niin, no kai mä sit kokeile. Joutua! Se oli... Sinä vitsi! Sorry. Okei, selvä. Kiitos ansassa. Se oli todella mukavaa. Sain oikein paljon sokeriruokaa! Hei, se on minun ideani. Sokeriruokaa. Squidi, täytyy tappaa. Ei oo vaan miekkaa. No. Sokeriruokaa. Hei, anna ne mulle. Joo, saat ne. Okei, eli siis... Nyt mä teen, kun Kimi lähti tonne syömään välipalaani ja se jätti mut tähän maailmaan pelaamaan, niin minun piti tehdä sokeriruokafarmi sille. Niin tämä... Sinne tulee pieni tämmönen painelaatta-ansa. Tohon mä pistän painelaatat. Ja sit toi pää pitää peittää tietysti. Tai siis ei tarvitse peittää, mutta sä ajattelin, että tää näyttää ihan niinku maailman epäilyttävältä. Sitten... joo. Mä pistän paussille ja otetaan takaisin, kun mä oon saanut tän jutun valmiiksi. Okei, eli mä pidän Kimin pelata. Kimi! What? Tässä on sun sokeriruokafarmi. Astu noihin painelaattoihin, niin ne vetää noita sokeriruot tosta. Eli minä vetää ne. Se niinku, ne työntää ne sokeriruot ulos. Niin kuin näet, ei ole yhtään TNTtä. Ei, uskon, että ei ole yhtään mitään TNTtä. Mä katson. Tämä ei ole vitsi, ymmärrä. Astu niin painelaattoihin, oi jumalauta. Odota. Se on slime. Pitäisikö kuitenkin hakata ne? Ei! Kun sä astu niin painelaattoihin, jumalauta, mä oon tehnyt... Tää! Niin, ne sokeriruot taituu... Hehe! Niinku... What the fuck? Siinä on... Rauta! Okei, no ei se niin. Mitä sä teit mun sokeriruokafarmille? Tuhosin sen. Miksi? Pistin sinne alle TNT niin, että et sä huomaa. Ja siinä kun... Mitä? Kuka tuolla mun takana? Ui vittu, oli Slime. maailmanhuijaska. Mä räjähtin sen vahingossa varmaan. Tai minä. Okei. No. Kiitos kun katsoitte. Toivottavasti nautitte. Minä olen RotsKKK, hän on Kimi Opsonen ja me nähdään joskus toista. Minun pitää nimittäin lähteä. Moi!